Jesse Saarinen, valtaisat onnittelut Suomen mestaruudesta. Elokuussa, jos muistat, kausi alkoi voitoa täällä Raksilassa. Nyt se päättyi siellä parhaalla mahdollisella tavalla myös täällä kotiyleisö edessä. Millainen kyyti se on ollut kulkea tämän joukkueen kanssa tämä kulunut kausi? No, on ollut kyllä pitkä matka ja hienoa ollut näiden jätkien kanssa tehdä hommia. Ja on kyllä tosi hienot fiilikset nyt. Millaisia ajatuksia teidän päässänne liikkui ennen pelin alkua? Oliko jännittynyt tunnelma vai miten kuvailisit? No ehkä vähän jännittynyt, mutta kyllä sitä huokui semmoinen, joukkueesta huokui semmoinen, että tänään hoidetaan, että ei siinä sen kummempaa ollut. Tänään annoitte todellakin kaiken etua kaukalossa. Taistelutahto, periksi antamattomuus, sisukkuus kuvaavat teitä varmasti hyvin. Miten itse kuvailisit näitä ympärilläsi olevia jätkiä? No aika lailla tuossahan se tulee, että ei mulla ei ole kyllä nyt sanoja tähän hetkeen. Olit A-nuorten mukana myös viime vuonna, kun kausi päättyi hopeaan. Mitä tämä mestaruus ja oma kultamitali sinulle henkilökohtaisesti merkitsee? No, viime kausi oli tosi pettymys se tappio sitten, että nyt on hienot fiilikset ja merkitsee kyllä tosi paljon tämä kun. Mitä ajatuksia päässä pyöri, kun kultamitali sujatettiin kaulaan? Olin kyllä tosi onnellinen, että ei olisi voinut parempaa fiilistä olla. No niin, kiitos, sua odotetaan kopissa. Onnea vielä kerran. Kiitos. Joo, minkälainen joukkue tää on sun mielestä? Sanotaanko näin, että jos puolta joukkuetta voisi kuvata semmoisella yhdellä sanalla, niin se on varmaan veijari. Veijari, että sellaisia meitä löytyy niin kuin varmaan 50% joukkueesta. Kyllähän tämä on ihan helvetin yhtenäinen joukko, että ei mulla tällä kaudella ollut päivääkään, milloin mulla oikeasti olisi ollut sellainen fiilis, että ei haluaisi olla täällä. Entä kapteeni näyttää roolia tuolla jäällä ja jää ulkopuolella, niin jatkuuko sama homma tänään sitten jatkoilla? Totta kai johtajuuttahan on erilaista. Sitä on hyvin montaa erilaista tyyliä. Saa nähdä. Sehän riippuu ihan jatkosta.